Lapin Hankissa me jatketaan kehittäjäasiakastoiminnan edelleen niin kuin levittämistä ja nyt erityisesti lasten ja perheiden palveluissa ja ikäihmisten palveluissa muotoillaan edelleen tämmöisiä yhteisen kehittämisen paikkoja, erityisesti niin, että työntekijät ja asiakkaat katsovat palveluprosessin kohtia, vaikka esimerkiksi vastaanottotoimintaa tai soveltamisohjeita tai jotain pitempääkin prosesseja, jotta ne palvelut tulisivat paremmiksi. Kehittäjäasiakastoiminnassa on kysymys siitä, että halutaan asiakkaiden ja työntekijöiden kokemustieto käyttöön, kun parannetaan palveluja. Ennen kaikkea palvelujen oikea-aikaisuutta, tietenkin laatua ja ennen kaikkea sitä, että palvelut vastaavat niihin asiakkaiden tarpeisiin. No, käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että me rakennetaan erilaisia kohtaamispaikkoja, keskustelujen mahdollisuuksia, mahdollisuuksia olla samalla puolella pöytää. Yleensä kahvittelun merkeissä me puhutaankin ihan keskustelu-, kuulemis- ja kehittäjäkahviloista. Ja minä en ehkä vastaisi niin, että mitä asiakkaat saavat yksin tästä, vaan asiakkaat ja työntekijät saavat varmaan molemmat niin kuin osallisuutta, tasavertaisuutta, ehkä osallisuuden kokemusta ja toivottavasti joskus myös tämmöisiä ihan vaikuttamisen mahdollisuuksia. Lapin kehittäjäasiakkaat ja kokemusasiaverkosto on tosi innostuneena mukana nyt ja haluaa olla mukana uusien palvelujen kehittämisessä.